Morjesta. Nyt tehdään ahven file. Elikkä ahven me tarvitaan leikkuulauta. Laudan alle hyvä pistää märkä rätti, niin se pysyy paikallaan. Filiointiveitsi. Sitten me tarvitaan terotin. Se on hyvä alkuun ja sitten vaikka muutaman kalan välein, niin pikkasen pyyhkästään tuosta terää ja tuo piikki tai haarukka. Ja aloitetaan fileointi siitä, että täällä on niin sanottu peräreikä, eli perdaattori, sinne puukko. Ja lähdetään sitten viemään tuonne eteenpäin. Ja kohta me saadaan peukalolla täältä kiinni, niin pieni terävä nyppäsy tuosta evien jälkeen, siinä on kovempi kohta, niin se menee läpi. Ja sitten viedään puukko tänne alas ja haetaan tuolta niskasta selkärangan yläpuolelta läpi. Ja sitten lähdetään vetämään tuonne perää kohti tuon selkärangan yläpuolella. Kun puukko on terässä, niin se menee aika näppärästi ja sitten me tästä käännetään vaan file tavallaan, että omalla painolla, niin se lähtee sieltä. Sitten lähdetään toiselle puolelle, eli puukko niskasta läpi ja taas selkärangan yläpuolelta ja tuodaan se täältä sitten mahasta ulos tavallaan ja sitten lähdetään viemään tuonne perää kohden. Kättä voi pitää tässä sillä lailla niin tukena, mutta selkärangan yläpuolella, niin se lähtee nätisti siitä ja taas käännetään puukko ylöspäin ja tällä fileen omalla painolla edestakaisin, niin se lähtee irti. Siinä meillä on läpikuultava ruoto, eli siihen ei ihan hirveästi jäänyt lihaa. Sitten voidaan paperilla tehdä semmoinen väliputsaus, jos siinä on sisälmyksiä tai jotain, niin sen saa putsattua. Ja sitten lähdetään kylkiruoktoja irrottamaan. Eli haarukka tai piikki. Pistetään terä tonne ruotojen alle ja sitten kun se lähtee syömään, niin sitten pikkasen nostetaan ylöspäin ja nypätään kylkiruodot irti. Sitten otetaan nahka pois, eli piikillä tukevasti pöytää ja sitten vaan vedetään siitä. Ja tästä saa puutsiin vaikka kärje, komia nahka. Sitten hei, saman tien vedetään tuo ruotorivi, eli tuosta sormen päällä tuntee nuo mustat piikit, niin vedetään molemmin puolin pieni viilto ja otetaan siitä tämä ruotorivi pois. Nyt meillä on puhdas file ja siitä voi sitten vähän siistiä jos haluaa. Sitten me pistetään tähän pieni viilto, ei läpi asti, niin me voidaan kaksin kerran se paistaa. Ja nyt pistetään sitten ripaus suolaa siihen ja odotellaan sitä hetkeä, kun päästään sitä sitten paistelemaan. Toiselle puolelle sama homma. Eli piikillä kiinni, veitsi tähän ruotorivin taakse ja siitä kun se lähtee menemään sitten, niin terää pikkasen ylöspäin, niin saadaan pelkät ruodot irti. Sitten piikillä tukevasti pöytää, veitsi tänne ja nyt veitsi kun on taipussa, niin se menee ihan tämän niin kuin pöydän pintaa vasten, niin saadaan mahdollisimman paljon lihaa pois sitten tästä. Ja siitä sama homma, sormen päällä tunnustellaan nuo ruodot, vedetään viilto. Ja tuo sieltä. Sitten tästä vielä tehdään tuollainen puolipilto, ei läpi asti, suolaus ja edellisten fileiden päälle. Ja näistä käydään sitten koko säkki läpi ja tuo annetaan hetken aikaa suolan vaikuttaa. Ja sitten vaan öljyä ja voita pannuun ja lähdetään paistelemaan ja tähän aikaan vuodesta niin mettät on täynnä kanttarelle ja niin kannattaa sitten kerätä kanttarelle ja tehdä hyvä kastike siihen kylkeen. Ja toinen on sitten se, että jos viittit perunat keittää, tehdä siihen tuo keitetyt perunat tai sitten perunamuussi, niin sanotaan näin, ettei sen halvempaa ja terveempää lähiruokaa ole. Ja sitten kun alkaa tämä perkuutalko, niin tämä ei ole mikään maailma ikävin homma, että ottaa sen asenteen, että pistetään ne kalat fileiksi ja tuo yhdellä kertaa, niin se ei jää kummittelemaan, että joskus näkee kalastajia, jotka tuo tykkää vesillä olla, mutta sitten se jatkojalastus on vähän huonompaa, niin kannattaa tämä homma harjoitella ja harjoitus tekee mestarin, niin saa todella hyviä ja terveellisiä ruoka-aineksia suoraan luonnosta. Ja
kukaan ei ole näkemässä, kun te kotona fileoitte, niin jos siellä välillä vähän se homma niinku meinaa mennä niin sanotusti pieleen, ei mene niinku putkeen, niin sikä ei haittaa. Sitten vaan kokeilee seuraavaa ja toivoo, että se on helpompaa ja sitten parempaa. Mutta tämän kun harjoittelee, niin se kyllä siitä alkaa pikkuhiljaa sujumaan ja siitä tulee semmoista niin kuin robottimaista liukuhihnatyöskentelyä. Ja jos oikein laiskottaa, niin ainahan ei tarvi ahvenia fileeksi vetää, vaan sä voit ihan yksinkertaisesti ottaa niistä mahasta sisälmykset pois ja nyppäät kidukset irti ja pistät savupönttöön. Eli savupöntössä niin se voi sen suolauksen tehdä ennen savustusta tai sen suolauksen voi tehdä sillä tavalla, että savustaa kalat ja sitten semmoisena vaikka 10% suolavedessä käyttää ne kalat, niin se maku tai suola tulee sitten sieltä. Mutta näin se sitten pikkuhiljaa tapahtuu, että tässä voi vaikka jokkuhan tekee sillä tavalla, että ne pyytää kalareissuilla 5-10 kalaa, mitä ne silloin niin syö milloinkin. Mutta sitten syksyllä nyt kannattaa niin pakastimeen, niin ottaa vaikka vähän isompi satsi, jos haluaa. Tulee vaikka epävarma pilkkiä, että heti alkukauteen, niin on sitten vähän filettä pakkasessa, mitä voi sitten maistella menemään, niin tekee semmoiset niin talakoot siinä vielä niin avovesikauden päätteeksi. Mutta tämän terveellisempää ja parempaa lähiruokaa ei olekaan, kun itse pyydetty ahve ja tosiaan, niin se voi pistää fileeksi tai siitä voi tehdä keittoa. Ja tossa kun jää noita ruotoja ja perkeitä, niin niistä saa sitten hyvän kalaliemme. Mutta hei, siinä on nyt tuo, mä jatkan vähän aikaa hommia ja toivotaan, että jollekin jäi muutama vinkki niin tästä nytten mieleen. Mutta tärkein, että sulla on hyvä veitsi, mielellään tämmönen pikkasen taipusa, eli se menee pöytää vasten. Sulla on timanttiviila tai joku terotin tavallaan, millä sä saat pidettyä sitten tuo veitsen terävänä. Ja piikki tai haarukka sitten leikkuualusta. Ja leikkualustan alla tämmönen märkä rätti, niin pysyy paikalla. Ei muuta kuin kireitä siimoja ja palata. Morjens!